Voivatko useat epäonnistumiset määritellä tulevaisuuden? Vai ovatko erehdykset kuitenkin osa kehitystä? Ehkä yksi tärkeimmistä ominaisuuksista elokuvan tekijälle on tunnistaa omat rajansa ja pyrkiä ylittämään ne. Seuraavaksi kerromme teille paluusta juurille ja yllättävästä onnistumisesta. Varusmiespalveluksen jälkeen meillä oli Jermun kanssa useita projekteja vireillä, mutta tiesin, että minun oli otettava seuraava askel. Oli haettava opiskelemaan. Keväällä 2005 olin Tampereen taiteen ja viestinnän osaston pääsykokeissa, mutta minua ei valittu. Seuraavaksi tarjoutui mahdollisuus jäädä takolle määräaikaiseksi. Suostuin, koska vuorotöistä saamillani tuloilla pystyin rahoittamaan projektejani. Koska tehtaiden luvun tekeminen oli venähtänyt todella pitkäksi, päätimme tehdä jotakin tuotannollisesti kevyttä ja nopeasti valmiiksi saatettavaa lyhytelokuvaa. Ajatus elokuvasta saatiin, kun ideoitiin tappajahauesta kertovaa komediaa, mutta lopulta päädyttiin kirjoittamaan aiheesta, joka käsitteli tuntemattoman pelkoa. Kirjoitimme lyhyen tarinan 2 kalastajasta, jotka menivät yölliselle järvelle kalastamaan. Siinä kun he sitten tarinoi kalastuksen lomassa, alkavat he samalla epäilemään niin pinnan alla kuin lähimetsässä olevaa vaaraa. Kuvauspaikaksi valikoituu isäni Ruoveden kotitalon lähipiirissä oleva Kovalahti, jossa kuvasimme muutamana pitkänä yönä vain muutaman taskulampun sekä tuulastusvalon kajossa naturalistista materiaalia. Rekvisiittaa ja puvustuksia ei onneksi tällä kertaa tarvinnut kauheasti hankkia, koska meillä tosiaan oli käytännössä 2 hahmoa veneessä. Kai tää on oikea paikka. Pakko olla. Haetaan kamat sitten. Kuvaukset sinänsä oli poikkeuksellisen lyhyet, mutta samalla kuitenkin fyysisesti melko raskaat. Yöt kuvattiin ja päivät nukuttiin. Vaikka kuvaukset olivat pienet, olivat ne haasteelliset, koska toinen vene, josta kuvasin, liikkui joka otossa suhteessa näyttelijöihin. Kuvauksia varten ostin kameralle sukelluspussin, jolla pystyimme taltioimaan ottoja pinnan alla. Rakensimme myös vedenalaisen mekanismin, jolla järven pinnalla oleva takki vedettäisiin kuvassa yhtäkkiä pinnan alle. Lisäksi teimme verisen irtokäsipropin. Yhtenä yönä kun kuvattiin, niin me huomattiin Timon kanssa niemen kärjen takaa paljastuva täydellinen punertava kuun pimennys. Ja lähdettiin siitä sitten nopeasti soutamaan kuvausveneen vierelle kertomaan maisemasta Tonille. Noniin, nyt. Saimme sen kuvattua sattumalta kohtausten taustoille ja siitä muodostui lopulta elokuvan nimikin, Punaisen kuun aikaan. Kuvausten jälkeen tehtaiden lumo oli edelleen kesken, joten siirryin työstämään sitä valmiiksi. Punaisen kuun aikaan leikkaaminen siirtyi nyt hamaan tulevaisuuteen. Keväällä 2007 oli minun haettava taas kouluun. Edellisestä kerrasta oli kulunut jo 2 vuotta. Tein Helsingin taideteollisen korkeakoulun ennakkotehtävät ja kuvasimme sitä varten lyhyen draama-elokuvan. Ehkä huomenna kaikki on paremmin. Lyhytelokuvassa Jermun näyttelemä poika kohtaa kuolevan isänsä ja kokee hetkellisen toivon pilkahduksen surun keskellä. Ovet elokuvakouluun eivät tälläkään kertaa avautuneet. Syksyllä, kun vuorotyötkin takolla päättyivät, oli minulla aikaa alkaa leikkaamaan Punaisen kuun aikaan -projektia. Leikkausvaiheessa ongelmaksi muodostui jännittävän tunnelman puute, ja syy siihen oli kohinainen ääni. Nyt sitten pitäisi löytää hyvä heittelypaikka. Olinhan kuvannut koko elokuvan mikki kiinni kamerassa,
en ollut varma, saisimmeko rakennettua materiaalista mitään järkevää. Siksi ainut vaihtoehto oli ratkaisu, jota emme olleet koskaan aiemmin tehneet. Äänittäisimme koko elokuvan dialogin sekä äänet uudelleen. Päätin hankkia kunnon äänityskaluston sekä tallentimen. Uuden opettelu alkoi. Rakensimme puu- ja akustointilevyistä äänityskopin, johon viritimme monitorin sekä mikin, joka oli yhteyksissä edittiin sekä äänitallentimeeni. Näin saimme äänitettyä koko elokuvan dialogin. Nyt sitten pitäisi löytää kunnon heittelypaikka. Ilmanvaihtoa kopissa ei juurikaan oltu suunnitteluvaiheessa huomioitu, joten aika kuuma siellä aina tuli. Lisäksi äänitin kopissa erilaisia veden ja veneen pisteääniä. Vesiämpärin sekä vaneripalojen avulla. Näin saamme elokuvan muhkeita tehosteääniä. Irrota kovenee. Joo. Soudaksä? Joo. Aloin pian hahmottamaan sen, kuinka kohtausten äänet tulisi rakentaa ja mihin niissä pitäisi keskittyä tilanteen niin vaatiessa. Vaikka kuva oli paikoin mustaa, äänet kertoivat, mitä tapahtui. Dynaamiset äänet nostivat elokuvan tunnelman sekä vaikuttavuuden aivan uudelle tasolle. Vaihdetaan paikkaa. Kun näytin ensimmäisiä leikkausversioita säveltäjälle, hän innostui näkemästään ja sai idean yksinkertaisesta pianomelodiasta, jota sitten varjoisimme läpi elokuvan. Lopulta tunnelmallinen Punaisen kuun aikaan, jonka äänitöihin oli erityisesti panostettu, oli kautta linjan onnistunein lyhyt elokuvamme. Aiemmin opittuja niksejä hyödynsimme jälkituotannossa sekä musiikin tekemisessä. Siinä kulminoitui kaikki se, mitä olimme oppineet vuosien tekemisen tuloksena. Monta asiaa opittiin tekemään paremmin suhteessa edellisiin teoksiin ja tarinakin pysyi hyvin kasassa. Se oli myös ensimmäinen projektimme, joka näytettiin lyhytelokuvafestivaaleilla. Kaikki me koitettiin. Se mikä näyttelijät pystyy, enempää ei pysty. Mutta te muokkaa siihen.